Sieltä kai tullut kalamies, että näkyy jotain saaneen. Tullut se sieltä, nyt se tökkäsi. Mitä hauen tumppiko tulee? Tämä ei ole hauen tumppi, tämä on hyvä iso kala. Kuinka lähellä se? Iso kala. Ja se näppäsi joista tuomassa. Mitä? Mä sen mölläkkin. Monta kertaa yritin sitä härnästä. Tuohon melko. Joo. Onpa se lopulla pariakin. Antti rupesi laittamaan kummat. On. 3-4 se yrittiin. Kuulosti niin pieneltä pärskimältä. Kuuluu. Kyllä se kun mä sen väsyttin. Kuulostaa tuota. Kuulostaa. Tämmöisiä täältä tullut. Niin, Iijoesta. 11. päivä heinäkuuta vuonna 2011. Tätä paikkaa minä en tiedä, vaan Iijolla ollut. Tampereen mies otti. Tampereen mies näppäsi, otti sitä Joo. Joo, ei se alamittainen. Että tämmöistä. Kiitos.